Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi ja tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin annamme synnit anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon teitä. Herra, varjelkoon teitä. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja olkoon teille armollinen. Herra, kirkastakoon kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille Jumalan rauhan sydämeen. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kiitos Herralle voitosta, Jeesukselle Kristukselle vapahtajallemme. Amen.